Hyvää päivää. On elokuun 5. päivä, Kristuksen kirkastusjuhla aatto. Nyt tässä Jumala Äidin paastossa lukemani Jumalan synnyttää anomuskanonit ovat sellaisia, että kirkastusjuhla aattona niitä ei lueta, samoin kuin ei olisi kuulunut myöskään lauantaille sunnuntaita vasten. Siitä syystä nyt tänäänkin sitten luen tuon kirkastusjuhlan, osittain laulan kirkastusjuhlan suuresta ehtoopalveluksesta. Nämä anomuskanonit on sellainen erikoisuus, niiden historia on vähän epävarma, mutta niissä on sellainen erikoisuus, että pääsääntöisesti niissä, vaikka ne noudattaa aamupalveluksen kaavaa pääpiirteissään ja ovat siis sama kuin slaavilaisen perinteen moleben, jossa tosin nämä kanonin troparit jää pois, lauletaan vain niitä liitelauselmia, niin näissä ei ole kanonissa irmosseja. Voi olla, mutta yleensä ei ole. No, se siitä. Kirkastusjuhla, Kristuksen kirkastuminen Taaborin vuorella, jossa opetuslapset näkivät Jeesuksen kirkastuneena ja hänen kanssaan Mooseksen ja Elian, siis laki ja profeetat, ja opetuslapset olisivat halunneet jäädä siihen jumalalliseen kirkkauteen. Ehdottivat, että jos muutama maja rakennettaisiin sinne kirkastusvuorelle, mutta Jeesus ei sitä sallinut, koska aina meidän on sieltä jumalallisen kirkkauden tilasta, jos joskus saamme sellaisen kokea, niin meidän on palattava maailman keskelle, sieltä valosta pimeyteen. Konkreettisesti tämä todentuu meidän kohdallamme niin, että kun me olemme liturgiassa, osallistumme pyhään ehtoolliseen, meidän on hyvä olla, mutta me emme voi jäädä sinne Jumalan palvelushuoneen, pyhän huoneen kirkkauteen ja kauneuteen, vaan meidän on palattava keskelle sitä maailmaa, joka on monesti hyvin ruma ja pimeä. Meidän on palattava sinne sen takia, että me voisimme tuoda sinne jotakin siitä kirkastusvuoren valosta, jonka opetuslapset näkivät vapahtajassa. Se on kristittyjen tehtävä, koska muilla ei ole sitä valoa, jota he voisivat tuoda, samanlaista valoa, jota he voisivat tuoda toivottomuuden ja hädän keskellä. Se rakkauden hiljainen valo on se lahja, jonka Jumala on meille antanut. Tuossa kirkastusvuoren tapahtumassa on myöskin se, aina uudelleen kannattaa toistaa se opetus, että kun tämä tapahtuma oli ohi, opetuslapset näkivät vain Jeesuksen. Ensisijaisesti tietysti tarkoittaa, että Mooses ja Elia eivät enää olleet sinne nähtävillä, mutta myöskin tarkoittaa sitä, että kun me kohtaamme jumalallisen kirkkauden, niin sen jälkeen mihin tahansa me katsomme, me näemme vain Kristuksen. Toisissa ihmisissä, myös vihamiehissämme, koko luomakunnassa ja maailmassa ja kaikkialla me näemme Kristuksen, ensisijaisesti Kristuksen. Nimenomaisesti siis toisissa ihmisissä, ja tämä meidän kannattaa pitää mielessä, että emme ikään kuin antaisi sen tilaisuuden mennä ohi, vaan ottaisimme siitä vaarin, ottaisimme siitä sen tosissaan, että kun me sakramenteissa ja hengellisessä elämässä lähestymme Jumalaa, niin meille todellakin käy niin, että me alamme nähdä kaikkialla Kristuksen. Ja tämä on hyvin tärkeä asia. Tämä on niin kuin se rakkauden toteutumisen kannalta ja sen valon kantamisen kannalta keskeinen ajatus, että me kaikkialla näemme vain Kristuksen. Nämä
Jumalan äidin paastossa toimitettavat, paitsi tänään toimitettavat anomuskanonit on yleensä kyllä siis luettu illalla ehtoopalveluksen jälkeen. Mutta te voitte näitä katsoa ja kuunnella mihin aikaan tahansa. Se kellonaika ei ole pääasia. Pääasia on se rukous. Ne rukoukset, joita näissä palveluksissa on. Kiitetty Jumalamme alati, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kunnia olkoon sinulle meidän Jumalamme, kunnia sinulle. Taivaallinen kuningas, lohduttaja, totuuden henki, joka paikassa oleva, kaikki täyttävä, hyvyyden lähde ja elämän antaja, tule ja asu meissä, puhdista meidät kaikesta synnin pahuudesta sekä pelastaa hyvä meidän sielumme. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä. Herra, puhdista meidät synneistämme, valtias, anna anteeksi rikoksemme. Pyhä, tule ja paranna heikkoutamme sinun nimesi tähden. Herra armada, Herra armada, Herra armada. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päivänä leipämme, anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sinun Isä, Poika ja Pyhä Henki on valtakunta, voima ja kunnia nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada. Herra armada, Herra armada, Herra armada. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tulkaa, kumartakaamme meidän kuningastamme Jumalaa. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme Kristuksen meidän kuninkaamme Jumalamme eteen. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme itse Kristuksen meidän kuninkaamme Jumalamme eteen. Ylistä Herraa, minun sieluni. Herra, minun Jumalani, miten suuri ja mahtava sinä olet, sinun vaatteenasi on kirkkaus ja kunnia, valo ympäröi sinut kuin viitta. Sinä olet levittänyt taivaan kuin telttakankaan, tehnyt salisi ylisten vetten keskelle. Sinä otat pilvet vaunuiksi ja kuljet tuulen siivillä. Sinä teet tuulista sanasi viejät, panet liekit palvelijoiksi. Sinä perustit maan lujasti paikoille, horjumatta se pysyy ajasta aikaan. Alkumeri peitti maan kokonaan, vedet lepäsivät vuorten yllä, mutta sinä käskit vesiä, ne pakenivat, virtasivat kiireesti, kun äänesi jylisi. Vuoret kohosivat, laaksot vaipuivat kukin kohdalle, niin kuin säädit, sinä asetit rajat, joita vedet eivät ylitä, eivätkä enää palaa peittämään maata. Vuorten rinteille sinä puhkaisit lähteet, vedet juoksevat puroina, virtaavat laaksoissa. Ne juottavat kaikki maan eläimet viljaisikinsa sammutta janonsa. Niiden äärellä asuvat taivaan linnut ja visertävät lehvissä vesien partailla. Sinä juotat vuoret korkeuksien vesillä, maa kantaa sinun töittäsi hedelmää. Sinä kasvatat ruohon karjaa varten ja maan kasvit ihmisen viljeltäviksi, hän saisi leipänsä maasta. Sinä kasvatat viinin ihmisen iloksi, öljy hänen kasvojensa kaunistamaan, leivän hänen ruumiinsa voimaksi, ravituksi tulevat myös Herran puut Libanin seetrit, jotka hän istutti, joiden oksille linnut tekevät pesänsä, joiden latvoissa haikaroillaan kotinsa. Vuorten rinteillä asuvat kaurit ja tamanit löytävät turvansa kalliosta. Sinä panit kuun jakamaan aikaa, aurinko tietää laskemisessa hetken. Sinä lähetet pimeyden, tulee yö, metsän eläimet hiipivät esiin, nuoret leijonat karjuvat saalista, pyytävät ruokansa Jumalalta. Kun aurinko nousee, ne piiloutuvat ja palavat luolinsa levolle, mutta ihminen lähtee askartensa ääreen, tekee työtään, kunnes on ilta. Lukemattomat ovat tekosi, Herra, miten viisaasti olet ne tehnyt. Koko maa täynnä sinun luotuesi, niin merikin tuo suuria aava, miten luoton lauma sinä vilisee parvittaa eläimiä pieniä ja suuria. Siellä kulkevat laivat, siellä on Leviatan merihirviö, jonka loit telmään siellä. Kaikki luotusi tarkkaavat sinua, Herra, ja odottavat ruokansa ajallaan.
Sinä annat, jokainen saa osansa, avat kätesi, kaikki tulevat ravituiksi. Käännyt pois, ne hätääntyvät, kun otat niiltä elämän hengen, ne kuolevat ja palaavat maan tomuun. Kun lähetät henkessä, luo uutta elämää, näin uudistat maan kasvot. Olkoon Herran kunnia ikuinen, saako hän iloita kaikista teoistaan. Hän, jonka katseesta maa järisee, jonka kosketuksesta vuoret savuavat. Herraa minä ylistän koko elämäni ja laulan Jumalalle niin kauan kuin elän. Olkoot mietteeni hänelle mieleen, että saan iloita Herrasta. Hävitkööt synnintekijät maasta, tulkoon loppu jumalattomasta ylistää Herraa minun sieluni. Aurinko tietää laskemisensa hetkessä, lähet pimeydet tulee yö, lukemattomat ovat tekosi, Herra, miten viisaasti olet ne tehnyt. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Rukoilkaamme rauhassa Herraa, Herra armahda. Rukoilkaamme Herralta rauhaa korkeudesta ja sielujemme pelastusta. Herra armahda. Rukoilkaamme Herralta koko maailmalle rauhaa. Pyhille Jumalan seurakunnille kestävyyttä ja kaikkien yhdistymistä. Herra armahda. Rukoilkaamme Herraa arkkipiispamme Elian, Oulun metropoliitan tehtäviä hoitavan Haminan, piispa Sergein, arvoisien pappien, Kristuksen diakonien, kaikkien kirkon palvelijoiden ja kirkkokansan puolesta. Herra armahda. Rukoilkaamme Herraa tasavallan presidentin ja kaikkien maamme vastuunkantajien puolesta. Herra armahda. Rukoilkaamme Herraa tämän kylän, kaikkien kylien, kaupunkien ja maakuntien, niiden uskovien asukkaiden puolesta. Herra armahda. Rukoilkaamme Herralta suotuisia ilmoja, runsaita maan hedelmiä, rauhallisia aikoja. Herra armahda. Rukoilkaamme vesillä ja tunturissa kulkevien, matkustavien, sairaiden, kärsivien, uskonsa tähden vainottujen sekä vankeudessa olevien puolesta, että Herra pelastaisi heidät. Herra armahda. Rukoilkaamme Herraa, että hän päästäisi meidät kaikesta vaivasta, vihasta, vaarasta ja hädästä ja antaisi rauhan tahtoa ja sovintomieltä nyt Ukrainaan hyökkääville. Herra armahda, puolusta, pelasta, armahda ja varjele meitä Jumala sinun armollasi. Herra armahda, muisteltuamme kaikkein pyhintä, puhtainta, siunatuinta, kunniallista valtiatartamme Jumalan synnyttäjää, ainoasta neitsyttää Mariaa ja kaikkia pyhiä. Antakaamme itsemme toinen toisemme ja koko elämämme Kristuksen Jumalan haltuun. Sinun haltuusi, Herra. Sinulle Isä, Poika ja Pyhä Henki on tuleva kaikki ylistys, kunnia ja palvelus nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Autua se mies, joka ei vailla jumalattomaan neuvossa, sillä Herra tuntee vanhurskasten tie, mutta jumalattomien tie hukkuu. Halleluja. Palvelkaa Herraa pelvolla, iloitkaa hänen edessänsä vavistuksella. Halleluja, halleluja, halleluja. Autuat ovat kaikki, jotka häneen turvaavat. Halleluja. Nouse Herra, pelasta minut, minun Jumalani. Halleluja. Herrassa on pelastus, sinun siunaukset tulkoon sinun kansallesi. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Taas ja taaskin rukoilkaamme rauhassa Herraa. Herra armahda. Herra, älä rankaise meitä vihassa, älä kiivaudesi meitä kurita, vaan tee meille sielujemme parantaja, auttaja armosi mukaan. Ohjaa meidät sinun tahtosi mukaisen satamaan, valaise sielujemme silmät sinun totuutesi tuntemisessa. Tee armostasi meille tämän päivän ja elämämme loppuaika rauhalliseksi ja synnittömäksi Pyhän Jumalan synnyttäjän ja kaikkien pyhien,
ihmisten esirukouksien tähden. Sillä sinun Isä, Poika ja Pyhä Henki on voima. Sinun on hallitus, valta ja kunnia, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Herra, minä huudan sinua, kuule minua. Kuule minua, oi Herra. Herra, minä huudan sinua, kuule minua. Ota korvisi minun ääneeni, kun minä sinua huudan. Kuule minua, oi Herra. Nouskoon minun rukoukseni, niin kuin suitsutussavu sinun kasvojesi eteen. Minun kätteni ylennys olkoon sinulle ehtoo-uhri. Kuule minua, oi Herra. Herra, aseta vartija suulleni, pane vartio huulteni portille. Älä anna minun hairahtua pahaan, jumalattomien mielettömään elämään, veljelemään pahantekijöiden kanssa, nauttimaan heidän herkkujaan. Oikein on, jos vanhurskas minua lyö, auta etten torju hänen kuritustaan. Se on kuin öljyä pääni hiuksille, yhä uudelleen minä kohotan rukoukseni jumalattomien pahuutta vastaan. Kun heidän johtajansa syöstä jyrkänteeltä, silloin kaikki ymmärtävät, kuinka lempeä minun puheeni oli. Niin kuin kynnetty ja kuokittu maa, niin ovat heidän luunsa hajallaan tuonelan portilla. Herra, minun silmäni katsovat sinun minä turvaan, älä jätä minä suojaa vaille. Varjele minua, että vältän jumalattomien ansat pahantekijöiden pyydykset, sotkeutukoot he itse verkkoihinsa, minun tieni kulkikoon niiden ohi. Minä korotan ääneni ja huudan avuksi Herraa, minä korotan ääneni, etsin apua Herralta, hänelle minä kannan huoleni. Hänelle kerro, mikä minua painaa. Voimani ovat lopussa, mutta sinä näet jokaisen askeleeni. Tielle, jota kuljen, on viritetty ansa minua varten. Katso minua, niin näet, että olen vailla puoltajaa. Minulla ei ole turvapaikkaa, kukaan ei välitä siitä, miten minun käy. Herra, sinua minä huudan avuksi, minä sanon, sinä olet turvani minun perintöosani elävien maassa. Kuule, kuinka vaikeaan en jaksa enää vapautunut vainojeni käsistä, he ovat minä vahvempia. Olen satimessa, pelasta minut, niin saan kiittää sinun nimesi. Ystävät kokoontuvat ympärilleni, kun pidät minusta huolen. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra, Herra, kuule minun ääneni, tarkatkoot sinun korvasi rukoustani. Jos sinä, Herra, pidät mielelle synnit, Herra, kuka silloin kestää, mutta sinun on armo, sinä annat anteeksi. Minä odotan sinua, Herra. Odotan sinua koko sielustani, panen toivoni sinun sanasi. Minä odotan Herraa, kuin vartija taamoa, hartaammin kuin vartija taamoa, Israel, pane toivosi Herraan. Oi Herra, sinun kirkastuessasi ristin kärsimyksiesi edellä, ja Isän todistaessa sinusta vuori tuli taivaan kaltaiseksi, ja pilvi ikään kuin taivaallinen maja peitti sen. Siellä oli Pietari, Jaakobin ja Johanneksen kanssa, ne joiden piti olla sinun kanssasi myös sinua alttiiksi annettaessa, jotta nähdessä nyt nämä ihmeesi, he eivät silloin peljästyisi kärsimyksiäsi. Suo meidän rauhassa kumartain ylistää niitä sinun suuren laupeutesi tähden. Hänen armonsa runsas, hän voisi nyt lunastaa Israelin kaikista sen synneistä. Oi Herra, ristin kärsimyksiesi edellä. Sinä otit kanssasi opetuslapset korkealle vuorelle, kirkastuit heidän edessään ja valistit heidän voiman sääteillä. Sinä tahdoit rakkauden ja voiman avulla osoittaa ylösnousemuksesi kirkkauden. Suo, oi Jumala, meidänkin rauhassa tulla siitä osallisiksi, sinä armollinen ja ihmisiä rakastava. Kiittäkää Herraa kaikki kansat, ylistikää häntä kansakunnat. Oi vapahtaja kirkastuessasi korkealla vuorella, sinä loistit kunniassasi rakkaimpien opetuslastesi edessä ja osoitit siten, että hyveitten korkeudessa loistavat tulevat otollisiksi myös jumalalliseen kirkkauteen.
ja Kristuksen kanssa keskustelevat Mooses ja Elia osoittivat, että hän on elävien ja kuolleiden Herra ja muinoin lain ja profeetan kautta puhunut Jumala. Valoisesta pilvestä kaikunut Isän äänikin todisti hänestä lausuen. Kuulkaa häntä, joka ristillä vangitsi tuon elan ja kuolemalla lahjoitti kuolleelle iankaikkisen elämän. Rajaton hänen rakkautensa iäti, hän on meille uskollinen. Muinoin synkeä ja utuinen vuori muuttui pyhäksi. Kun jalkasi astuivat sille, oi Herra, sillä peljättävä kirkastumisesi ilmaisi iankaikkisuudesta asti kätkettynä ollen salaisuuden Pietarille, Johannekselle ja Jaakobille. He eivät kestäneet katsella kasvojesi kirkkautta, eivätkä vaatteittesi loistavuutta, vaan lankesivat kasvoille maahan. Hämmästyksen vallassa näkivät sinun keskustelevan Mooseksen ja Elian kanssa ja ihmettelivät, mikä sinua odotti. Isän ääni todisti sinusta lausuen, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuulkaa häntä, sillä hän antaa maailmalle suuren armon. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Oi Kristus Jumala, sinä kuvasit ennalta ylös nousemistasi, kun otit mukaasi 3 opetuslastasi, Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen, ja astuit Taaborin vuorelle. Sinun kirkastuessasi oi vapahtaja Taabor peittyi valoon. Sinun opetuslapsesi oi sana lankesivat alas maahan, voimatta katsella näkyä, jota ihmisen sopinut nähdä. Enkelit peläten ja vapisten palvelivat, taivaat pelästyivät ja maa vapisi, nähdessä maan päällä olevan kunnian Herran. Oi Jeesus Kristus, sinä pyhän kunnian, iankaikkisen taivaallisen Isän pyhän autuaan ihana valkeus. Elettyämme auringonlaskuun, nähtyämme illankoitomme, veisaten ylistämme Jumalaa, Isää, Poika ja Pyhää Henkeä, Jumalan Poika, elämänantaja. Kohtuullista on, että sinulle kaikkina aikoina hartaan äänin ylistystä veisataan, sen tähden maailma sinua ylistää. Ottakaamme vaarin, se on viisautta, prokiimeni. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä. Herra on minun paimeni, ei minulta mitään puutu, hän vie minut vihreille niityille. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina päivinä. Se on viisautta. Toisesta Mooseksen kirjasta. Kuulkaamme. Herra sanoi Moosekselle, nouse tälle vuorelle minun luokseni ja odota täällä. Minä annan sinulle kivitaulut, joihin olen kirjoittanut lain ja käskyt, että voisit opettaa ne kansalle. Mooses lähti palvelijansa Joosuan kanssa nousemaan Jumalan vuorelle. Vanhimmille hän sanoi, pysykää täällä, kunnes palaamme luoksenne. Ovathan Aaron ja Huur täällä teidän luonanne. Jos jollakulla on kysyttävä, kääntyköön heidän puolensa. Sitten Mooses nousi vuorelle ja vuori peittyi pilveen. Herran kirkkaus laskeutui Siinain vuorelle. Pilvi peitti vuoren 6 päiväksi ja 7. päivänä Herra kutsui Moosesta pilven keskeltä. Israelaiset näkivät Herran kirkkauden vuoren laella. Se oli kuin tuli, joka polttaa kaiken. Niin Mooses astui pilven peittoon ja nousi vuoren huipulle. Hän viipyi siellä 40 päivää 40 yötä. Se on viisautta toisesta Mooseksen kirjasta, kuulkaamme. Herra puhui Moosekselle kasvoista kasvoihin niin kuin ihminen puhuu toiselle ihmiselle.
Sitten Mooses palasi leiriin, mutta hänen palvelijansa nuori Joosua, Nuunin poika, ei milloinkaan poistunut teltan läheisyydestä. Mooses sanoi Herralle, sinä sanot, että minun on vietävä tämä kansa perille, mutta et ole ilmoittanut, kenet lähetät minun avukseni matkalle. Kuitenkin olet sanonut, että tunnet minut ja että osoitat minulle armosi. Jos siis todella tahdot osoittaa armosi, niin ilmoita minulle suunnitelmasi. Silloin minäkin tunnen sinut ja voin elää sinun mielesi mukaisesti. Onhan tämä kansa sinun oma kansasi. Herra sanoi, olisiko minun itse johdettava teitä ja annettava minun olla toimettomana. Mooses sanoi, älä vie meitä täältä pois, ellet itse kulje kanssamme. Juuri siitä, että sinä kuljet kanssamme, näkyy sinun armosi minua ja kansasi kohtaan ja meidän erikoisasemaamme kaikkien kansojen joukossa maan päällä. Herra vastasi Moosekselle, minä teen sen, mitä minulta pyydät, sillä olen mieltynyt sinun ja tunnen sinut. Silloin Mooses sanoi, anna siis minun nähdä kunniasi. Herra sanoi, minä annan kirkkauteni kulkea sinun ohitsesi ja lausun sinun edessäsi nimen Jahve. Minä annan anteeksi kenelle tahdon ja armahdan kenet tahdon. Herra sanoi vielä, sinä et voi nähdä minun kasvojani, sillä yksikään ihminen, joka näkee minut, ei jää eloon. Sitten Herra sanoi, näetkö tämän paikan vieressäni? Asetu tämän kallion luo. Kun minun kirkkauteni kulkee ohi, minä asetan sinut kallion koloon ja suojaan sinua kämmenelläni, kunnes olen kulkenut ohi. Sitten otan käteni pois ja saat nähdä minut takapäin, mutta minun kasvojeni ei kukaan saa nähdä. Se on viisautta. Ensimmäisestä kuningasten kirjasta kuulkaamme. Elia pelästyi ja lähti pakoon pelastaakseen henkensä. Hän tuli Bersebaan, joka oli Juudan alueella, ja jätti palveluspoikansa sinne. Itse hän meni autiomaahan päivän matkan päähän. Hän istuutui kinstaripensaan juurelle ja toivoi itselleen kuolemaa. Hän sanoi, jo riittää, Herra, ota minun henkeni. En minä ole esi-isiäni parempi. Hän paneutui makuulle ja nukkui kinstaripensaan alla, kunnes enkeli kosketti häntä ja sanoi hänelle, nouse ja syö. Hän katsahti ympärilleen, hänen pääpuolessaan oli kivillä paistettu leipä ja vesiruukku. Hän söi ja joi ja asettui taas makuulle. Mutta Herran enkeli tuli uudelleen, kosketti häntä ja sanoi, nouse ja syö, muutoin matka käy sinulle liian raskaaksi. Hän nousi jalkeille, söi ja joi. Ruoka antoi hänelle voimaa kulkea 40 päivää, 40 yötä, kunnes hän tuli Horebille, Jumalan vuorelle. Siellä hän asettui yöksi luolaan. Herran ääni sanoi, mene ulos ja seiso vuorella Herran edessä. Herra kulkee siellä ohitsesi. Nousi raju ja mahtava myrsky, se repi vuoria rikki ja murskasi kallioita, mutta se kävi Herran edellä. Myrskyssä Herra ei ollut, myrskyn jälkeen tuli maanjäristys, mutta Herra ei ollut maanjäristyksessä. Maanjäristystä seurasi tulen lieska, mutta Herra ei ollut tulessakaan. Tulen jälkeen kuului hiljaista huminaa. Kun Elia kuuli sen, hän peitti kasvansa viitallaan, meni ulos ja jäi seisomaan luolan suulle. Herra sanoi hänelle, lähde takaisin samaa tietä, jota tulit, ja mene autiomaahan lähelle Damaskosta. Voitele sitten Hasael Syyrian kuninkaaksi, Israelin kuninkaaksi, voitele Jehu, Nimsin poika, ja seuraajaksesi profeetan tehtävään Elisa, Safatin poika, joka asuu Abel Meholassa. Lausukaamme kaikki täydestä sydämestämme ja täydellä ymmärryksellämme. Lausukaamme, Herra armahda. Herra kaikkivaltias isiemme Jumala, me rukoilemme sinua, kuule ja armahda. Herra armahda. Armahda meitä Jumala sinun suuresta armostasi, me rukoilemme sinua, kuule ja armahda. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Vielä rukoilemme arkkipiispamme Elian ja Oulun metropoliitan tehtäviä hoitavan piispamme Sergein puolesta. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Vielä rukoilemme tasavallan presidentin ja koko esivallan puolesta. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Vielä rukoilemme autuaiden aina muistettavien kirkkojemme rakentajien, kaikkien täällä ja kaikkialla lepäävien pois nukkuneiden kristittyjen puolesta. Herra armahda. Vielä rukoilemme tämän pyhän seurakunnan kirkon palvelijoille ja toimihenkilöille, kirkkomme lähetystyölle ja sen tekijöille,
kaikille Ukrainan ja Lähi-idän sotien takia kärsimyksiin joutuneille. Armoa, elämää, rauhaa, terveyttä, pelastusta, Jumalan huolenpitoa, syntien sovitusta ja anteeksi antamista. Herra armada, Herra armada, Herra armada. Vielä rukoilemme kirkkojemme lahjantuojan ja kaunistajan, niissä työtä tekevien veisaavien rukoilevan kirkkokansan puolesta, joka hartaasti odottaa sinulta suurta ja runsasta armoa. Herra armahda, sillä sinä olet armollinen ja ihmisiä rakastava Jumala, ja me kunniaa kannamme sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Suo Herra, että me tämän illan syntiä tekemättä viettäisimme. Siunattu olet sinä, isiemme Jumala, sekä kiitetty ylistön sinun nimesi iankaikkisesti. Aamen. Herra, ole meille laupias, kun me turvaudumme sinuun. Kiitetty olet sinä, Herra, opeta minulle käskysi. Kiitetty olet sinä, valtiasta ja minut sinun käskysi ymmärtäväksi. Kiitetty olet sinä, pyhä valistaminen sinun käskyilläsi. Herra, sinun laupeutesi pysyy iankaikkisesti, älä kättestöitä hylkää. Sinulle on tuleva kiitos, sinulle ylistysveisut, sinulle on myös kunnia tuleva. Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Kantakaamme iltarukouksemme Herralle. Herra armahda, puolusta, pelasta, armahda ja varjele meitä, Jumala, sinun armollasi. Herra armahda, anokaamme Herralta, että koko tämä ilta olisi meille täydellinen, pyhä, rauhallinen ja synnitön. Anna Herra, anokaamme Herralta rauhan enkeliä, uskollista johdattajaa, sielujemme ja ruumiittemme suojelijaa. Anokaamme Herralta syntiemme ja rikkomuksiemme sovitusta ja anteeksi antamista. Anna Herra, anokaamme Herralta hyvyyttä ja menestystä sieluillemme ja rauhaa maailmalle. Anna Herra, anokaamme Herralta, että hän sallisi meidän viettää elämämme jäljellä olevana ja rauhassa ja synnin katumuksessa. Anokaamme elämällemme kristillistä, kivutonta, kunniallista, rauhallista loppua ja hyvää vastausta Kristuksen peljättävän tuomioistuimen edessä. Anna Herra, muisteltuamme kaikkein pyhintä, puhtainta, siunatuinta, kunniallista valtiatartamme Jumalan synnyttäjää, ainaista neitsyttä Mariaa ja kaikkia pyhiä, antakaamme itsemme, toinen toisemme ja koko elämämme Kristuksen Jumalan haltuun. Sinun haltuusi, Herra, sillä sinä olet hyvä ja ihmisiä rakastava Jumala, ja me kunniaa kannamme sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Rauha olkoon teille kaikille, kumartukaamme Herran edessä, sinun edessäsi, Herra. Herra meidän Jumalamme, sinä olet taivuttanut taivaat, tullut sieltä alas ihmissukua pelastamaan. Katso siis palvelijasi perintösi puoleen, sillä sinun palvelijasi ovat kumartuneet sinun peljättävän ja samalla ihmisiä rakastavan tuomarin eteen. Ja ovat painaneet alas päänsä ja odottaen apua. Painaneet alas päänsä odottaen apua ja toivon pelastusta ei ihmisiltä, vaan sinun laupeudeltasi. Varjele meitä kaikkina aikoina, tänä iltana ja tulevana yönä kaikilta vihollisilta, pahan hengen juonilta, turhilta ajatuksilta ja pahuuden muistelemiselta. Olkoon valtakuntasi voima kiitetty ja ylistetty, Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Jumala, joka muinoin Siinain vuorella puhui Mooseksen kanssa vertauskuvien avulla lausuen, minä olen se, joka on, kirkastui tänään Taaborin vuorella opetuslasten edessä, ilmaisi ihmisluonnon, Jumalan kuvan alkuperäisen kauneuden. Hän toi armonsa todistajaksi Mooseksen ja Elian, teki heidät osallisiksi ilosta, koska he olivat julistaneet ennalta ristin kautta tapahtuvasta kunniakkaasta ja pelastavaisesta ylösnousemuksesta. Sinun ovat taivaat, sinun on myös maa. Esi-isä Daavid näki hengessään sinun Jumalan ainokaisen pojan tulevan lihassa ihmisten luo.
Sen tähden hän kutsui luomakuntaa ilon profeetallisella huudaduksellaan. Taabor ja Hermon sinun nimestäsi riemuitsevat, sillä sinä oi vapahtaja astuit opetuslastesi kanssa tälle vuorelle. Kirkastuit täällä sekä kirkastit jälleen Aadamin turmeltuneen luonnon, jonka teit osalliseksi jumaluutesi kunniasta ja kirkkaudesta. Sen tähden me huudamme sinulle, Herra kaiken luoja, kunnia olkoon sinulle. Sinun nimestäsi riemuitsevat Taabor ja Hermon, oi aluton Kristus, kun apostoleistasi etevimmät Oi aluton Kristus, kun apostoleistasi etevimmät Taaborin vuorella näkivät kirkkautesi, äärettömyyden jumaluutesi lähestymättömyyden, he kokivat jumalallisen haltioitumisen. Valoisesta pilvestä he kuulivat Isän äänen, joka vahvisti ihmiseksi tulemisesi salaisuuden. Lihaksi tulleenakin sinä olet Jumalan ainoasyntyinen poika ja maailman vapahtaja. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Pietarille, Jaakobille ja Johannekselle, valitsemillesi opetuslapsille, sinä, oi Herra, osoitit tänään Taaborin vuorella jumalallisen muotosi kunnian, sillä he näkivät sinun vaatteesi hohtavan niin kuin valo, ja kasvosi loistavan aurinkoa kirkkaammin. He lankesivat maahan, koska eivät kestäneet häikäisevän kirkkautesi näkemistä, eivätkä voineet sitä lainkaan katsella. He kuulivat myös ylhäältä äänen, joka todisti, tämä on minun rakas poikani, joka on tullut maailman ihmisiä pelastamaan. Herra, nyt sinä lasket palvelisi rauhaa menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet pelastuksia, jonka olet valmistanut kaikille kansoille. Valon, joka koittaa pakana kansalle, kirkkauden, joka loistaa kansallesi Israelille. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kaikkein pyhin kolminais, armahda meitä, Herra, puhdista meidät synneistämme, valtiasna anteeksi rikoksemme, pyhät ja paranna heikkoutamme sinne nimestäinen. Herra armada, Herra armada, Herra armada, kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina iankaikkisesti. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon, nimestä tulkoon sun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päivänä leipämme. Anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun Isä, Poika ja Pyhä Henki on valtakunta, voima ja kunnia nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Se on viisautta, olkaamme vakaat, kuulkaamme pyhää evankeliumia, rauha olkoon teille kaikille. Lukekaamme pyhää evankeliumia Matteuksen mukaan. Kunnia olkoon sulle, Herra, kunnia sinulle. Kuulkaamme. 6 päivän kuluttua Jeesus otti mukaansa Pietarin sekä Jaakobin ja tämän veljen Johanneksen ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen. Siellä hänen ulkomuotonsa muuttui, heidän nähtensä, hänen kasvonsa loistivat kuin aurinko ja hänen vaatteensa tulivat valkeiksi kuin valo. Samassa heille ilmestyivät Mooses ja Elia, jotka keskustelivat Jeesuksen kanssa. Pietari puuttui puheeseen ja sanoi Jeesukselle, Herra, on hyvä, että me olemme täällä. Jos tahdot, teen tänne 3 majaa sinulle ja Moosekselle ja Elialle. Pietarin vielä puhuessa loistava pilvi verhosi heidät ja pilvestä kuului ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt, kuulkaa häntä. Kun opetuslapset kuulivat äänen, he heittäytyivät maahan kasvoilleen suuren pelon vallassa, mutta Jeesus tuli heidän luokseen, kosketti heitä ja sanoi, nouskaa, älkää pelätkö.
Ja kun he nostivat katsensa, he eivät nähneet ketään muuta kuin Jeesuksen yksin. Kun he laskeutuivat vuoren rinnettä, Jeesus sanoi heille, älkää kertoko tätä näkyä kenellekään ennen kuin ihmisen poika on herätetty kuolleista. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Oi Kristus Jumala, sinä kirkastuit vuorella ja osoitit kunniasi opetuslapsillesi heidän kykyjensä mukaan. Valaiskoon Jumalan synnyttäjä rukouksien tähden meitäkin syntisiä ikuinen valkeutesi. Kunnia olkoon sinulle, valkeuden antaja. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Oi korkeasti ylisty Jumalan synnyttäjä, sinä meidän ylösnousemuksemme aarreaitta, nosta ylös syntien kuopasta ja syvästä kuilusta ne, jotka sinun toivonsa panevat, sillä vapahtajan synnyttämällä sinä, joka olet neitsyt ennen synnytystä synnyttäessäsi ja synnytyksen jälkeenkin, pelastit synnin rangaistuksen alaiset. Se on viisautta. Kiitetty on aina oleva Kristus, meidän Jumalamme, alati nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Vahvista Jumala pyhä oikeata uskoa ja oikeauskoisia kristityitä iät ja iankaikkisesti. Aamen. Kaikkein pyhin Jumalan sitä pelasta meidät. Me ylistämme sinua, joka olit kerubea kunnioitettavampi, serafeen verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsyt, sanan synnyttäjä, sinä totinen Jumalan synnyttäjä. Kunnia olkoon sinulle, Kristus, Jumala, meidän toivomme, kunnia sinulle. Kristus, totinen Jumalamme, joka kirkastui kunniassa Taaborin vuorella pyhien opetuslastensa ja apostoliensa edessä, puhtaamman äitinsä ja kaikkien pyhiensä esirukouksien tähden armahtakoon meitä ja pelastakoon hyvyydessään ja ihmisen rakkaudessaan. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Siunattua Kristuksen kirkastumisen juhlaa. Se on siis huomenna 6. päivä elokuuta. Silloinhan on myöskin Valamonluostarin kirkon praasniekka Uudessa Valamossa ja ainakin Porvoossa on silloin myöskin praasniekka. Suuri juhla tässä elokuussa.